Moikka YouTuben kansalaiset. Tänään me pelaamme Dragon Cityä. Ja. Tää on mun eka video ja älkää valittako kommenteista. Tossa tuo on auki. Koska se tahtoo kadota siitä itekseen. Sitten älkää välittäkö siitä. Tänne pelataan. Ja sekoillaan. Ja tehdään mitä huvittaa. Ja. Ensimmäinen, jolla me voisimme aloittaa, voisi olla hyökkäys. Aisteleminen, mitä tämä nyt onkaan. Ja minulla on täällä vieressäni toinen juutupettaja. Joo. No niin. Noin. Nyt. Tää saattaa vähän lagittaa ton sovelluksen takia, joten tää on vähän huonompi. Joten vähästä lagia, mutta korjattavissa pitäisi olla. Ehkä pitää yrittää värkätä sitä lagia. Mutta Dragon Cityä. Ja mun dragoni kuoli. Mä oon huono. Ja tää on mun eka video kaiken hyvän lisäksi. Joten joo. No niin. Minulla on 3 kaveria, jotka kaikki ovat YouTubettajia. Yhden muistan, mutta toisen muistan. Ja se on minun kaveri. Joten käykää tilaa, se oli Super MP171. Toista en muista. Niin, toista en nyt muista ihan tähän hetkeen, mutta no, pelataan nytten, kun on mahdollista. No, me feilattiin. Aivan sama. Antaa se olla. Mutta mä en tee videosta mitään hirveän pitkiä, että te ette kyllä samaan näitä. Joten mä voisin nyt lopettaa. Joten jos tykkäsit videosta tai mun ekasta videosta, paina tykkää-nappia. Jos et, paina like. Ja tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää pelivideoita ja sun muita. Sois, moikka!